on mielenkiintoinen. Napsista pikkusta sieltä. Kipinä. Se on silleen aika, se on niinku lähellä, mutta se on hankala arvioida tuota etäisyyttä, kun se on niin matala. Tähän kameran vaan olla siinä ja lähdetään tuolla vähän kauemmas. Vihanen. Outs. Sitä vettä aina riittää. Tuo on tulossa varmaan enemmän niin kuin tänne päin. Vähän vinossa. Tuo näyttää mielenkiintoisemmalta. Ehkä. Vaikki tuo suttu, mikä tuolla tuossa on tämmönen väli ja sitten se sulkeutuu koko ajan. Outo. Joo, onko tulla vissiin vettä. Se on niinku niin lähellä, mutta tuo pilvi näyttää, että se on jossain 5 kilometrin päässä. Se on niinku ihan kohta tässä. Lähetään autolle päin. Muuttuu väri. Tulee ihan hirviä vauhti. Mut ei sieltä tuulta tule. Eikä paljon vettä. Se on ihan kiva. Hirviä vauhti. Ei nyt kuulu jotain matalaa kumiin. Se saattaa olla se saje pelkästään. Me kuullaan se sade. Mä oon kyllä erikoista. Hirviö se pisa. Mä oon isoin pisa. Kin on ollut näin terävän reunasta. Oh.
Täällä on vähän rakkeita. Ihan kauhea syöty. Eikö vinkkarit päälle? Onneksi teitä ei ole ton isompia rakkeita. Vinkkarit päälle.